Tervet kyllä mega videot kanavalle uudet tilaa. Joo, hyvää sunnuntaita vaan ja lähetetään noin tässä. Onks tää nyt, en mä tiedä miten tarkkaan ole, mut yli 4 kello ainakin on, niin tässä päiväkävelyllä, että ei, kello 10 asti lämmintä, mä oon tullut 8. Niin, ei voinu vaan jäädä sisälle, että mulla on tänään vielä illalla 8 tapaan hyvän tutun niin ollaan päiväkodista sieltä, niin eli melkein 20 vuotta, niin tapaan sen sitten 8, niin siinäkin tulee sitä kävelyä, niin tänään aika tavallaan tämmönen kävelypäivä vähän niin kuin viikon viimeinen, niin sunnuntai. Mutta joo, meikäläinen suuntaan suuntaan nyt tuonne. Entinen junalinja, nykyinen ratikkalinja. Niin siitä Siitä menen sinne ja menen tonne päähän. Ja voi itse mukaan. Kävelen tästä tonne toiseen päähän ja sitten siellä menen sinne kätilöopiston kautta ja sieltä Käpylän kautta sitten suuntaan kotiin, että sellaisen kävelyn ajattelin tehdä. Tätä ihmettelin tuossa toissa päivänä. Jännä tänne, että kasvaakohan tuohon ruohon. Saa nähdä, että mitä siihen sitten tulee. Että siinä se polku on ollut ennen. Tulee sitten semmoinen, en tiedä minkälainen ruohopolku siellä tulee sitten. Mut joo, ehkä meikäläinen laittaa tää puhelimen pois. Että no, meikäläinen ehkä just tänään ei halua tökkimiäkään sen ahdistusta. Sitä täällä ei muiden ilmoilla sitten kuvalla, niin toki tehdään sitä joku toinen päivä, mutta nyt ehkä hyvä nauttia tästä kävelystä ja tästä säästä. Joo, mä nyt. Ja tuolla päin on sitten Kumpula. Ja tuolla päin on Käpylä. Mä oon tässä. Joo. Ja tässä on tämmönen. Ei tammentero, mut kastania, minkä mä löysin. Siitä kasvaa joku pikkuinen. Mut joo, tämmönen. Mä istun tässä ja rauhoitun tässä. Pieni tuuli tulee ja tuivertaa tässä, niin ihan sitä tiedetään tässä. Sen mä muutun tuossa, kun mä kävelin sen entisen junarajan nykyisen ratikkalinjan vierestä, niin tajusin, että nämä mun housut, niin näillähän ei koko kesää vedetä, niin ei koko kesää vedetä, niin pitää jonkunlaiset shortsit hommata kesäksi, että vaikka nämä on kivat, niin
Ei näilläkään koko kesää vedetä, kun lämpö tulee. Kun nämä on vielä mustat, niin ottaa lämmön semmoista. Ihan kiva nyt, kun miettii, nyt on tää plus 10, niin, mutta entä sitten kun tulee melkein plus 30? Sitten voi olla vähän pahat tilanteet. Joo, eli nyt mä on matkaa tuonne tämän kuusikunnalle tänne Kumpulaan kohti, että mä päätetään myös nyt Kumpulaan. Siellä on penkkiä, niin tässä muuten ei jostais kävelän puolella matkalla ollut niitä penkkiä, niin pääsi istua, niin mietin joko tätä, tästä näin meen ja kohti sitten tuonne Kumpulaan ja kohti penkkiä, jos mä istuin sen saavaa kuin 45 minuuttia. Joo, nyt sanoin. Parikymmentä minuuttia istuin tuossa penkille. Nyt on kyllä aurinko mennessä niin pilveä, niin ei tässä kannata tuohon jäädä istuskelemaan enää. Niin. Nyt mä suutaan takas tämän kotiin, niin tossa on varmaan... Joo, tässä oli, mutta ei tää välttämättä tää alku, jos mä menen illalla vielä ehkä pian, mutta sit tulee yks sama video, niin tää tähän loppuun myös, että mä oon vasta nyt menossa kotiin ja sit mä jatkan taas illalla taas sitä videon kuvaamista tai sitten ennen, mä tiedän. Joo, niin äsken vähän mietin, että mihin mä tää kastanian laitan, niin kun mä pidin sitä mukana, kun ei ollut roskista, mihin laittaa se, mutta sit mä täysin, niin että tähän luontoon ei tätä tarvitse roskia heittää. Riittää vaan, että heittää johonkin maahan vaan, niin sinnehän se sieltä sitten nauttii sitten lopun päivänsä. Tässä on tämmönen kasvujuttu, niin katsotaan, se olisi hyvää paikkaa kasvamaan ehkä. No en mene sitä hautaa, en mä jaksa. Tuohon mä heitän. Noin. Toivotaan, että sit tulis jotain. Ei sit tuu. Joo, nyt taas, nyt ollaan lähdössä sinne tuonne kauppikselle, että tuossa 7:30 pitäisi tavata, niin joo, että sinne päin menossa ja suuntaan tonne kohta. Noin tässä. Mitä kello on muuten? Ai sä löysit? Eli joo, kello on parikymmentä vaille kymmenen, noin. Ja... mä käytiin tuolla... Mulla on kuvia siitä tuolla kumminkin, toi Lammassaari, niin käytiin siellä ja... Me tultiin niinku tuolta. Tuolta niinku. Ja... Nyt alkaa niinku vähän pimeenä ja hämärtyy. Tosi hieno hämärä ja ihana tämmönen hiljaisuus ja rauhallinen. Tuolla on noin torja. Mut joo, meikäläinen... Joo. Joo, nyt tästä. Vie pikku päivitys. Joo, kello on 12 yli 11. Haha.
Joo, nauratti. Kyllä myös naurattaa nyt vähän. Eli nyt matkalla kotiin, tuossa on Arabian kauppis. Nyt on ihan sitten matkalla kotiin ja tää video ei ole valmis tänään. Se tulee aamulla sitten, mutta koska mä oon kotona liian väsynyt, että mä jaksaisin mitään alkaa editoimaan. Mut joo, oli kiva oli ilta ja päivä ja... Joo, mentiin Lammassaareen. Lammassaareen mentiin ja... Tässä on valot, niin painetaan vielä valoja, vaikka ei tähän aikaan mitään autoja liiku. Mut painetaan silti. Joo. Ollaan niin lainkuuliaisia ihmisiä, mutta... Joo. Joo, niin... Alussahan me sitten lähdettiin tonne... Arabian rantaa kiertämään ja käveltiin siitä sitten sinne. Ja sitten me mietittiin siinä, että nyt päätettiin mennä Lammassaareen ja se oli ihan kiva reissu. Sitten sieltä sitten lähdettiin takaisin, mentiin yhden toisen kaverin luo. Niin... Joo, tällaista mä oon nyt menossa kotiin, mä en jaksa enempää tässä puhella, niin tällainen reissu tänään tullut paljon kävelty. Käytetään tää tilaisuus nyt hyväksi, kun tällaista nyt ei usein tuu. Tuu kun noita melkein puoli 12 aikaa täällä ulkona liikuskelee, niin... Kuvataan nyt, kuvaillaan vähän teitä. Milloin onkohan tääkin valo vaihtuis? Vai se luo vaihtua tässä? Pääsis kotiuhun. On muuten oikeesti ihan kiva katseltava, kun tuolla ihan kaupunki tyhjänä. Paitsi nyt kohta tulee pari autoa, mutta... On kumminkin meikällä pitää tehdä häntä. Kiva katsoa. Tilatkaa Miikan video. Kaksi.